Siellä kanavalle päätetään erään numero 4, 16 vuotta vanhemmat naiset, kuuma sijoitettu erä. Rata 1, Röyttävä ja Perätalo, Oulun Lähet. Rata 2, Karolina Puhkinen, Vaasa Muunaseura. Rata 3, Silja Kansakoski, Oulun Uinti. Rata 4, Reetta Kanerva, Oulun Uinti. Rata 5, Sanna Riitta Räihä, Oulun Uinti. Rata 6, Kivirinta, Oulun Uinti. Rata 7, Inna Pajuorma, Oulun Lähet. Rata 8, Juhan Kiikaikkonen, Oulun Uinti.